Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. No niin, tämä Annika Saarikko, jonka johdolla Kepu on käynyt, jolle Kepulla on käynyt kepulisti, joka on selvästi hyljännyt perinteisen kepulaisen linjan ja lähtenyt tähän vihervasemmiston kelkkaan. Ja hän itsekin myöntää, että se oli virhe, mutta ei hän ole tuntunut sitä politiikkaansa muuttavan yhtään mihinkään. Ja nyt viimeinen aluevaltaus oli se, että hän lähti hyökkäämään Henna Virkkusta vastaan, josta uumoillaan Suomen seuraavaa vaikutusvaltaista komissaaria sinne EU:hun. Ja Annikki Saarikon kovaa kritiikkiä tietysti sitten on ainakin Ilta-Sanomissa ja varmaan vähän muuallakin. Ja tilannehan oli se, että hän hyökkäsi sillä perusteella, mitä vaalikoneeseen tämä Henna Virkkunen oli kirjoittanut, joka oli vähän moniselitteistä, koska ilmeisesti kysymys oli kahdestakin eri näkökulmasta. Eli tämä Henna Virkkunen kannattaa sitä, että maatalous ja aluetuet, jotka on noin 60%, niin niitä tehtäisiin sisällä siirtoja. Siis hän ei esittänyt, että Suomelle tulisi vähemmän maataloustukia. Eihän semmoista kannattanut, ei ainakaan missään näytä semmoista olevan, vaan hän vastusti sitä, että sen ne tuet menee näille suurille maatalousmaille, jotka muutenkin maataloudessa pärjäävät. Siis Henna Virkkusella ilmeisesti oli ihan toinen juttu, mutta eli sellainen, joka oli niin kuin kannatti Suomen maatalouden tukemista tasapuolisesti, jolloin tietysti maatalousmenoja, tukia, jotka on 60% EU:n menosta, niin niitä voitaisiin supistaa. Supistettaisiin niiltä, jotka ei niitä tukia samalla lailla tarvitse, nämä suuret maatalousmaat. Ja sen sijaan tuet tietysti voidaan säilyttää tämmöisenä pohjoisessa Suomessa. Niin tämä Saarikko käänsi sen kaiken päälaelleen. Ajatelkaa, miten epärehellinen Annika Saarikko koko ajan on ollut. Siis se on ollut koko ajan, että hän meni sinne vihervasemmistoon, höpötti, että hän valtiovarainministerinä pitää tiukkaa linjaa, hän ei mitään sellaista, teeskenteli kaikkialla. Ja se on tietysti joitakin ärsyttää se, mutta nyt sanon suoraan, että teennäiset ihmiset, niin kuin Sanna Marin ja tämä Saarikko, niin kyllä ne minusta, kyllä ne pitäisi voida sanoa, että ne on teeskentelijöitä ja teennäisiä. Siis ne on jotakin, niin ihmisten täytyy olla jotakin muuta, mitä he esittää, jos he teeskentelee ja esiintyy noin keinotekoisesti. Ja Saarikko tässä on kunnostautunut. Eli Henna Virkkunen esittää. Minä en ole mikään Henna Virkkunen fani, eikä minulla ole mitään syytä häntä sinänsä puolustaa. Mutta asia asiana, pylly pois tyynyltä, niin kuin mun äiti sanoi, niin vaan sen takia, että nähdään, miten tämä Saarikon hyökkäys milloin minnekin on häikäilemätöntä. Hän on siis ihmisenä aivan häikäilemätön. Hänellä on ilmeisesti SDP-läinen aviopuoliso, ja hän on enemmän kallellaan sinne SDP:hen. Ja nyt SDP:n idea on hyökätä kokoomuksen vastaan, kun ensin perussuomalaisia, se on semmoinen kestohyökkäys, mutta nyt kokoomusta, jotta saataisiin kokoomus ravisteltua irti perussuomalaisista. Ja eihän tämä nyt kuulu keskustalle mitenkään tällainen sotku. Ja tämä Henna Virkkunen vastaa, että suuremmat maat, kuten Hollanti, Ranska, Italia ja Belgia, saavat huomattavasti suuremman hehtaarikohtaisen tuen kuin suomalainen viljelijä, vaikka Suomen olosuhteet ovat paljon vaikeammat. Tämä ei ole reilua. Eli Henna Virkkusen vastaukset ja ajatus, olisihan se Saarikkosen koska tahansa voinut Henna Virkkuselta kysyä, eikä lähteä tämmöiseen omaan spekulaatioon. Eli Henna Virkkunen ei kannata Suomen maataloustukien vähentämistä, vaan säilyttämistä, mutta näiden suurten maatalousmaiden,
jotka ei semmoisia tukiaisia tarvita, kun niillä yleensäkin jo se maatalous menestyy. Hollanti, Ranska, Italia ja Belgia esimerkiksi, niin niiden maataloustukia pitäisi pudottaa, koska ne ei todellisuudessa sitä tarvitse. Ja silloin EU:n näitä valtavia menoja voitaisiin tehokkaasti vähentää, kun se on 60% maatalous vie EU:n menosta. Sinänsä ihan kuulostaa järkevältä. Ja sitten Virkkunen sanoo vielä näin, että näin pitäisi tehdä, eli niitä supistaa, tai sitten toinen keino voisi olla maatalouden tukikaton asettaminen. Suomessa ei Virkkusen mukaan ole valtavan suuria maatiloja, joten Suomeen tällä ei ole vaikutusta, jos tehtäisiin tämmöinen tukikatto. Niin kuin ei Suomessa ole sellaisia, jotka tukikaton kanssa olisi tekemisissä, niin silloin just nämä Hollannit ja muut, niin saataisiin säästettyä EU-varoja. Etenkin kun valmistaudutaan Ukrainan jäseneksi tulemiseen, käytännössä on viimeistään silloin pakko tehdä tukikatto, sillä Ukrainassa on valtavan suuria maatiloja. Eli vaikea niin kuin ymmärtää, että minkä takia Saarikon pitää tiedä selvää asioista ja jatkuvasti käyttäytyä sillä tavalla aggressiivisesti ja teennäisesti perehtymättä asioihin. Ja Saarikko sitten kritisoi tiedotteessaan lisäksi sitä, että Virkkunen linjaa haluavansa rakentaa EU-liittovaltion suuntaan. Saarikon mukaan tämä luo pohjaa EU-yhteisön velan ottamiselle. Mietiskelen siis vakavalla mielellä, onko muu hallitus, esimerkiksi perussuomalaiset, valmiina kuittaamaan tämän. Nyt kato, perussuomalaiset kokoomuksen välillä yritetään synnyttää ristiriitaa. Että kotimainen ruoantuotanto alas ja yhteisvelka ylös liittovaltiota kohti, Saarikko sanoi. Virkkunen sanoo, ettei hän kannata uusia EU:n yhteisvelkoja eikä EU-tasoisia veroja. Eli hän ei juuri kannata näitä, mitä Saarikko tässä väittää. Kannata sitä, että tiivistämme EU:n sisämarkkinoita ja sitä, että ulkopolitiikassa siirrytään määräenemmistöpäätöksiin. Muutoin työnjako EU:n ja jäsenvaltion välillä on mielestäni kohdilla. Eli siis ulkopolitiikassa koskee siis tätä Ukrainan kysymystä, kun silloin ulkopolitiikkaa on vaikea harjoitella, kun kaikkien pitäisi olla yksimielisiä. Ja varmaan näitä muitakin kysymyksiä. Siis että ei Henna Virkkusen kannanotot tunnu ihan perusjärkeviltä. Ja hän on siis ehdolla korkeeseen virkaan komission, ja Saarikko ei selvitä ei mitään, vaan jonkun oman tulkintansa pohjalta johonkin vastauksiin sinne tietokoneelle tai tähän vaalikoneeseen. Niin tämmöistäkö tämä politiikan taso Suomessa on? Ainakin jos Annika Saarikon kaltaiset ihmiset saavat sitä politiikkaa pyörittää. Valitettavasti meillä on jatkuvasti tulee näitä pohjanoteerauksia. Antti Lindman niitä tekee, Saarikko ja Li Andersson, mutta hänelle semmoinen kehä, kun hän jotain ihan älytöntä sanoo, niin ikään kuin se on terävää ja jotain sellaista. Puhumatakaan nyt tämän vihreiden puheenjohtaja, mutta siitä näyttää olevan kaikki yksimielisesti, että hän kyllä töppäilee koko ajan. Kaikkea hyvää, kommentoikaa, tilatkaa kanava ja yläpeukuttakaa ja levittäkää tätäkin videota, ei sen takia, että Saarikko olisi vaan joku paha ihminen. Politiikassa on paljon pahuutta, mutta se, että vääristellään asioita eikä kysytä siltä, jonka mielipiteitä yritetään väittää olevan jotain muuta kuin mitä hän on mieltä. Kiitos teille ja jatketaan ja hyvää kesän jatkoa. Hei hei!